No niin, se olisi sitten huomenta ja tästä se lähtee. Päästään videoliikkeeseen tästä ja oikein hienoa, kun päästään videoliikkeeseen. Ootan innolla, että sukat pyörii jalassa jo, kun päästään videoliikkeeseen. Ja nyt mä oon kohta laittamassa aamusumpit, että kerkii juomaan aamusumpit tossa. Ja joo, ja niin, sanonpas tähän heti tähän videolle, että noi hevoset ei kiinnosta ollenkaan siinä mielessä, vaan siinä mielessä, että olisi hieno päästä ratsastaan auringonlaskuun niin kuin lännen tyyliin hevosella. Se kiinnostaa, mutta muuten ei. Muuten ei hoito, ei mitenkään muuten kiinnosta. Ja sitten kun noista eläimistä, niin ei koira ja kissa, kun on ne allergiat, niin ei käy. Muut eläimet ei oikein. Ja tämmöistä, ja ruoanlaitto on se mitä on. Eli kiinnostuksen kohteeni, ja sitten se vielä, että niin, samalla kun mä laittelen kahvia tuossa, just laitoin ton mölytousan päälle, niin se alkoi heti soimaan, kun mä alan videoa tekee. Ei voi mitään, nyt ei keskitytä siihen, vaan keskitytään siihen, eli niin. Että mulla oli justiin ala-asteella ei mikään muu ollut kuin se liikunta ja sitten puutyö. Ne oli ne mun ala-asteen hommia. Sitten yläasteella niin oli jonkun verran ne sillä, että liikunta ja puutyö. Mutta sitten kun todettiin, että mulla on allergioita, on puupölyallergia, on huone ja puupöly. Silloin loppu puutyön kiinnostus, kun on allergia, niin ei voi puuhommia tehdä. Nämä on niin tukossa muutenkin, että ei pysty tekemään puuhommia. Se oli siinä. Se jäi siitä sitten se puuhomma. Kun joku siellä väitetään, että puutyöt kiinnostaa niin pirusti, niin ei vasta kiinnosta enää kuin allergia. Se on rautalangasta väännettävä sitten, kun ei tajuta siellä, että ne ei kiinnosta. Ja siitä on puhuttu jo moneen kertaan, että kun on allergia, niin on allergia. Ja sille ei voi mitään, että teillä menee tukkoon, kun puuhommia tekee, kun puu pölisee ja muutenkin puuhommat ne ei kiinnosta. Se mikä tällä hetkellä on vahvasti tässä, niin on tää videon teko, mitä jos tässä tulee video, tää on yksi niistä. Sitten noi elokuvat, mitä lähdetään elokuvaliikkeeseen viemään. Niin että sukat pyörii jalassa, kun pääsen koluaan sinne, että se on kyllä niin semmonen aareaitta, että kyllä mun, sit kun mä pääsen sinne, niin mulla ei ole mitään mä en mitään muuta näe kuin ne elokuvat, kun mä pääsen sinne, niin kyllä mä oon niin, se on vaan se mun juttu, että kun mä pääsen sinne koluaan ja löytää leffaa sieltä ja pääsen kotiin kattoon, niin siinä on kyllä jotain. Siinä on sellaista, te ette vaan tajua, että siinä on jotain, siinä on. Siinä on jotain voimaa, siinä on. Ja tossa justiin kattelin pitkästä aikaa, mun on ollut tää joskus. Itselläkin onnenvarjot. Voi morjes, tää oli hyvä. Ja sit tässä on vielä se loppubiisikin tässä. Tässä oli vielä musiikkivideokin. Niin. Tää on hyvä. Suosittelen ihmeessä kattoon onnenvarjot. Jos et ole nähnyt, etkä tiedä leffasta yhtään mitään, niin suosittelen kattelemaan. Ehdottomasti. Ja tämmöstä. Tässä sitä odotetaan, että pääsis jo semmoista niinku kauheita sikarallia veteleen autolla sinne videoliikkeeseen jo. Sormet syhyää päästä katteleen ja mulla oikee hyvä, että saimme nyt jonkun verran nukuttua, kun koko ajan miettii, että päästäis videoliikkeeseen. On semmonen olo kyllä, että sukat pyörii jalassa. Nyt voin sanoa, että sukat pyörii jalassa. Nyt voi kyllä sanoa, että kun meitsi pääsee videoliikkeeseen, niin siinä ei ole riemulla mitään rajaa. Ei mitään rajaa riemulla, kun meitsi pääsee videoliikkeeseen koluaan leffoja, niin alta pois kaikki männynkävyt, kun meikäläinen tulee videoliikkeeseen, niin silloin kaikki vaan pois alta, kun meitsi pyörähtää videoliikkeeseen. Niin tällaista. Niin siitä, siinä ei ole mit... Niin.
Se on vaan meikäläisen juttu, nuo elokuvat, kun ne kiinnostaa, näyttelyt, miten ne on tehty, kaikki muuttuu nykyään. Ja ei noita videoita kuuroille silmille tai kuuroille korville tehdä, tai ei niitä turhaan tehdä noita elokuvia. Jos niitä ei kukaan kattelisi, niin ei ihmiset tekisi, ei tehtäisi elokuvia, jos ei kukaan niitä kattelisi. Näin. Ja tällaista, että se on meikäläisen juttu. Ja tällä mennään ja siitä ei luovuta. No sit, jos luopuisin elokuvien katselusta ja tollasesta, niin sitten siihen pitäisi tulla tosi hyvin tilalle jotain saman tyylistä. Tai jotain sellaista oikein hyvää juttua pitäisi tulla tilalle, jos leffat ja elokuvien katselun lopettaisin kokonaan. Niin siitä pitäisi tulla kyllä semmoinen juttu sitten tilalle, että oksa pois. Mutta ei ole vielä löytynyt sellaista juttua tilalle sitten. Näin. Et kyllä se tästä pikkuhiljaa mennään eteenpäin tätä aamua ja tämmöstä. Ei tässä sen kummempaa. Nyt mä saan kerkiä juomaan kahvit ennen kuin VT iskeytyy paikalle tai tulee paikalle. Ja saadaan tääkin video linjoille ennen kuin me lähdetään oikein ajeleen sinne sitten videoliikkeeseen. Joo, ei tässä sen aamusen muuta ollut tähän aamuun, että mikä on sinun juttusi? Onko sinulla mitään juttua, mikä on sinun juttusi? Pelit, videot, elokuvat, mikä on sun juttus? Vai oletko sinä, vai eikö sinulla ole mitään? Kaikki käy, oletko kaikki ruokainen? Että kaikki käy, antaa tulla vaan, niin kaikki käy. Tämmöstä niin. Ei tässä sen kummempaa, että tällaista, että kahvia nytten ja tästä se sitten alkaa meikäläisen päivä tästä. Ja näin se meikäläisen päivä tästä alkaa kahvin voimalla. Päivä ei lähde käyntiin ilman kahvia. Mitä elämä olisi ilman kahvia? Ei mitään näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän. Kahvia. Tää lähtee. Ei päivä lähde ilman sitä.